No niin, katsojat, tässä tähteemme pitkästä aikaa taas. Jaahas, mikä siellä herra tyyppi oikein? Merkki. No helppo. Mites? Näettekö sulla leiri? Leiri? Leirinen siellä. Painakaa tykkäystä tähän videoon. Ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta, ettei. Okei, me ollaan. Oho! Ette tuu tänne! Alkaa tulla vähän lähemmäksi, jos te uskallatte. Oo, oh, hauska, hauska. Oo, oh, oo. Oh. Mulla on siellä herra possu. No. Oho. Au. Tämä on vähän sattunut. Varastan sun myös. Missä se on se ase, mikä se tiputus toinen? Aha. Onneksi. Just on kyllä aika nyt se meni. Se oli meidän ainoa toivomme. Oh yes. Dynamiittiin räjäytäykseen. Saatiin ampiaiset kyytiä ja me saatiin mehiläispesää. Oh jee, siellä on... Oh, se antaa jonkun verran sydäntä. On aika paljon. Nyt on. Onko se leikkaa puuta? Sinne meni tikku. Ja mikä tikkunen siellä on? Yes, I love it. Okei. Mitä jos me tehdään näin? Katsotaan siellä muutkin näkyy. Nyt kyllä näkyy, he hei. Katsotaan tätä merkkiä, toi on valkoinen. No niin. Mä lähden eteenpäin ja mikä tää herra sieni on? Mikä se on? Vihreä sieni. Olisiko se olla kirjasta? Kiitos, ei tarvitse kilpeä. Minäpä lähden eteenpäin ilmaksi. Kilpeäkin vielä. No, mikäs tää? Mieluummin ottaa rautaista liukkaa. Toivoisin enemmän. Onko se siellä? Se on siellä. Oh yes. Mitä se puu menee? Se puu varmaan lohoaa kohta. Onko nyt koppuun täällä? Nää. Mitä me nyt saamme? Pitäis saada jotain. Tämä oi, yleensä peleissä osaa hyppätä korkealle, mutta tämä peli ei osaa hyppää korkealle. Tämä ei kiivetä, kiivetä puusta. On kissa. Kuvissa puussa. Lykkäni. Voisipa laittaa märkä suun. Kato, mä kuppi kun lapsi vähän kurittaa se nappaassa. No niin, mennä suoraan asiaan. Etsitäpä nyt jotain melase.
the one boss. Sinä meni siis suoseen. Hei, voiko mä grillata tässä? Se olisi kyllä hauskaa, kun musta grillata. Oh yes. Miten? No ota sitten ainakin tämän. Oh jee, yeah. No me löydettiin hyvän potin. Nyt me voin päästään leikkaamaan puita. Mä luulen, että tämmönen loppu. Se turha mennä. Kirros on puhar hävitetty. Niin kirros. Mietitkö sä? Tässä sun hieno kirros. Se on mulla. Hei, hei. Ja mä lähden sen. En saa tänne lähden. Ota kiinni, jos saat. Tässä on tätä. Onpa tykkää. Jeeei. Raamassa on enemmän. Polttopuolta. No niin. Pitää asua just tohon niin kuin siinä kakkosessa vai kolmisessa vai. Ai se on ihan kolmisessa tai kolmisessa. Niin kuin silloinkin. Silloin me taisteltiin sen jättikiven kanssa. Omenapuu. Lisää omenia. Ja pähkinöitä. Otetaan koko roska. Thank you really much. Oh my god. Mikä just täällä on? Täällä on kun on potti niitä. Se siellä. Mä näen joku hyvä paikka, mistä päästään tuolla tämmönen tauko. Oho. Mä tipuin sinne kuoppaan, häh. Niin. Mitä me syötiin? Aha. Oh yes. Ja nyt tästä eteen. Mistä päästä sitten? Aha, se on tämmönen tikkaat vähän tuolissa. Enpä huomannut. Mennään näistä. Joo, tää on tämmönen, mistä me ei huomattu. Jos te huomaatte, niin mä oon vähän vaan höppänyt. Ihan on kätevä ilti. Tähän on helppoa. Ota se. Ota rakas siihen. Oh jees. Energiaa ja... Missä se on? Mä näen näitä. Mä osaan. Jätti siis. Se menee haastaa. Katsojat. Tämä on... Kuka voi ottaa kivi vastaan? Ah, oh, Link. Oh. Kivi voitti minut. Oikeesti.
olin niin lähellä. Anteeksi toi ääni tulee tosta näin vähän vähän kuin rapiminen, se oli jästä, että mä pakutitti hirveesti. No niin. Ja aloitetaan tästä. Ei jää old. Hei, saas tässä. Oh my god, onneksi täällä on näitä. Ja vähän ylös. Jaho. No niin. Miksi? Röhtäisen tämän syytä. Näin, no niin. Hyvä, hyvä, no niin. Huijaa. You. Oho. Katsokaa, mä lähden vähän ulos reunasta. Olisi sieni plus tuo latauspaikka. Voi päästä irti kuulun tyyppi. Meni vähän korkeammalle, koska tuo on tuo. Kerroitään sen. Jep. Tämän takia. Mä tein. Jos pystyis just ehtiä. Joskus voi olla onnen potkut. Tää on kive just tolle. Miksi hän tänne tolle? Oh yes. Mä pian huipulla. Kuulkaa. Jos mä oon huipulla. Mä oon ihan onne. Olen ihan pussi. Ei! Oh my god! Oh! Oh! Sehän oli putos. Kunnon vesiputos. Niin se kyllä sellaista touhua, että me kuoltiin taas. Jälleen. Miksi näin? Ja mistä me... Tietysti, kun pikku vauva. Inhoa tätä peleä kohta. No ei mikään ihme, kun mä inhoan. Huomaa! Ai ai ai. Mennään kunnolla. Niin kunnon mies. Hopla. Mhm. Okei. Oh! Siis... Miten sä pärjäsit? Seuraavaksi tuolla. Päästyy näin pitkälle. Oh yes. Mä muistin, että...
Midnight the Fastest. Oh, yes. Can I kick it? Ja, höf. Se oli chips. Miten me saamme tuon kivimöhkälen alta? Nyt tiedetään, mitä tapahtuu. Mennään eteenpäin. Mä haluan lähteä tuohon luolaan. Yeah! Open the door. Oh, onko se mennä tippu? Kuka katsojat? Tohan oli outo. Okei, jos me lyödään näin. Tuolla. Oho. Erikoista. Mennään tuonne päin. Odotetaan, että se lataa nappia. Se tuli sen perään. Ihan kun jostain ohjelmasta on ihan oikeesti. Se on ihan outoa. Oi. Kattokaa. Aika lattia aika suorana. Oh my god. Haasteet. Myöti. Toihan on hauska. Stop! Eiku äiti sanonut, että ei kiusata. Oh my god! Mitä me oikein hoidetaan?
hoidetaan, että se on tietysti työ sieltä noin ärkki. Pitääkö meidän olla chess? Mitä? Interesting. Ajattelen laittaa. Okei. Mä oon täällä. Ja taas tehdään nyt haastaminen, että se olisi haastaminen. Nyt ei ainakaan suoraan. Tässä on haastavin ja pahinta maailmassa. Okei, mitä me hoidetaan tämä? Mennään. Ottakaa oppiksenne. Okei. Sinne meni. Okei. Pitäis heittää tän päälle. Katsojat. Ollaan valmiita. Mennään uuteen maailman kohtaan. Jee, mä oon niin tyytyväinen, mä en voi uskoa mitä mä oon niin tyytyväinen. Mä kohta itken naurusta. Siis ei voi uskoa tätä. Oh my god. Hyppä vaan, hyppuun ja mennään niistä polkuista pitkin alaspäin. Ja sitten mä tiedän. Mä oon ennenkin pelannut sieltä. Tää ei mikään ensimmäinen kerta pelata sieltä. Hei! Mitä sä sieltä tulet? Vanha karvanaama. Aika todistaa. Näytä, kuka olet. Ystävä, kuka sä olet. No niin, kuka katsotaan, jos te haluatte tietää jostakin. Nyt te... voi kuolla kyllä, se haittaa. Me tullaan takaisin täältä. Koska me nyt haluataan mennäkin. Game over. Okei, let's see. Eikö mä ottaa täältä? Mennään palaspäin. Taas ollaan täällä talvi. Voi mennä sanomassa laavamaailma. Me ei ole laavamaailmassa. Au. No niin tätä. Au. Se sattuu ehkä vähän se. Ei vähän se. Paljon. Jee, aha, tuollahan se on. Tästä... tää on semmonen salaraikkinen. Otan chili. Minä syön. Noniin.
I'm here, we do. We do fishy, fishy, fishy. And I always miss the water. Okay. And the water. Okay. Tuo. Saada tätä. Mikä tää on? Nyt se sydän, mitä me siitä saadaan? Saammeko supervoimaa vai? Mitä? Mitä me saamme? Mitä just tässä kävä? Kuinka on sydän? 1, 2, 3, 4! Hei hei! Mä kato, mä oon aivan mikä se siellä? Tulhan tänne vanha ukko. Mulla on tämmönen kunnon kirves täällä, jos haluaa pikkusen tappelua. Kirves täällä. Hot tikkot. Sopä oli tullut. Sehän oli tullut. Kiipeltäisin. Tähän kukkaan. Se on yhä kielä. My calm. My mistä tukka aikaan? Here? Oh my god, tää on liian heikkiä. Toi huoli on heikki. Sä siellä. Well done there, young one. Now then, the time has come to show you who I truly am. I was King Rome Bosphoramus Hyrule. I was the last leader of Hyrule. A kingdom which no longer exists. The great calamity was merciless. It devastated everything in its path, Lo. A century ago, it was then that my life was taken away from me. And since that time, here I have remained in spirit form. I did not think it wise to overwhelm you while your memory was still fragile. So rather than that, I thought it best to assume a temporary form. Forgive me. I think you are now ready. Ready to hear what happened. 100 years ago. To know Calamity Ganon's true form, one must know the story from an age long past. The Demon King was born into this kingdom, but his transformation into malice created the horror you see now. Stories of Ganon were passed from generation to generation in the form of legends and fairy tales. But there was also prophecy. The signs of a resurrection of Calamity Ganon are clear, and the power to oppose it lies dormant beneath the ground. We decided to heed the prophecy and began excavating large areas of land. It wasn't long before we discovered several ancient relics made by the hands of our distant ancestors. These relics, the divine beasts, were giant machines piloted by warriors. We also found the Guardians, an army of mechanical soldiers who fought autonomously.
This coincided with ancient legends, oft repeated throughout our land. We also learned of a princess with a sacred power, and her appointed knight, chosen by the sword that seals the darkness. It was they who sealed Ganon away using the power of these ancient relics. 100 years ago, there was a princess set to inherit a sacred power and a skilled knight at her side. It was clear that we must follow our ancestors' path. We selected 4 skilled individuals from across Hyrule and tasked them with the duty of piloting the divine beasts. With the princess as their commander, we dubbed these pilots champions, a name that would solidify their unique bond. The princess, her appointed knight, and the rest of the champions were on the brink of sealing away Ganon. But nay. Ganon was cunning, and he responded with a plan beyond our imagining. From deep below Hyrule Castle, seize control of the Guardians and the Divine Beasts, and turn them against us. The champions lost their lives, those residing in the castle as well. The appointed knight, gravely wounded, collapsed while defending the princess. And thus, the Kingdom of Hyrule was devastated absolutely by Calamity Ganon. However, the princess survived to face Ganon alone. Link, you are our final hope. The fate of Hyrule rests with you. That princess was my own daughter, my dear Zelda. And the courageous knight who protected her right up to the very end. That knight was none other than you, Link. You fought valiantly when your fate took an unfortunate turn. And then you were taken to the Shrine of Resurrection. Here you now stand, revitalized 100 years later. The words of guidance you have been hearing since your awakening are from Princess Zelda herself. Even now, as she works to restrain Ganon from within Hyrule Castle, she calls out for your help. However, my daughter's power will soon be exhausted. Once that happens, Ganon will freely regenerate himself, and nothing will stop him from consuming our land. Considering that I could not save my own kingdom, I have no right to ask this of you, Link. But I am powerless here. You must save her, my daughter, and do whatever it takes to annihilate Ganon. Somehow, Ganon has maintained control over all 4 divine beasts, as well as those guardians swarming around Hyrule Castle. I believe it would be quite reckless for you to head directly to the castle at this point. I suggest that you make your way east out to one of the villages in the wilderness. Follow the road out to Kakariko Village. There you will find the Elder Impa. She will tell you more about the path that lies ahead. Consult the map on your Sheikah slate for the precise location of Kakariko Village. Make your way past the twin summits of the Dueling Peaks. From there, follow the road as it proceeds north. Se vanha haukka olikin. Kuningas. Näytä.
biggest gap. No niin, katsojat. Katsotaan sitten tämä Chess ja sitten pääs. Sitten. Joo, mä en sehtikin mä lähden. Mieli muuttuu puolen. Ui, kattokaa katsojat, minä lennän. Oh yes. Jeeha! Tästä lähtee. No yes. Kuka katsojat? Että tämä oli kyllä hyvä. No katsojat. Tässä se video varmaan sittenkin on. On kiva tavata. Tänne ton linnan ja sen tyypin. Ja sitten meidän pitää saada kaikki salaisuudet. Onko minun aivoissa joku? Niin lähdetäänpä sitten alaspäin. Kuka katsojat? Me lähdetään tästä jostain, missä on vähän maata. Yes. Oh, ihana olla vapaa kuin tuossa tyhmässä rakennuksessa. No katsojat, sitten tämä loppuu tää video nytkin. Piti silloinkin päättyä silloin. Tosiaan. Tässä lähtee pikku taistelu ensin ja sitten jakso loppuu, okei. Okay. Tää oli paus. Ah, no niin. Tää on siis nää slime jutut. No seuraavassa jaksossa nähdään.